Okei. Tilanne on siis sellainen, että olemme jo melko pitkään tehneet yhteistyötä Zumainin yliopiston Dar es Salaam Collegein kanssa. Kun aiempi hankkeemme päättyi, me päätimme, että haluamme vielä jatkaa. Tässä puhuu Ritva Hyttinen. Hän opettaa Turun ammattikorkeakoulussa täällä Suomessa. Me tuumimme, että Suomen ja Tansanian pedagoginen malli on aika erilainen. Ja Tansaniassa haluttiin kovasti tietää, mikä on meidän tyylimme opettaa. It's plagiarism, yes. In college, this can get you kicked out of college. And in high school, it could give you zeros. And in my class, you know, it's not good either. So. He pyysivät meitä tekemään yhdessä jotakin pedagogiaan ja opetussuunnitelmiin liittyvää. Opetussuunnitelmien kehittämistä ja muuta sellaista. Siitä kaikki lähti. So go ahead, take some time. Figure out those things right there. And don't be afraid to talk to those people around you to get some information that they might already know. Okay? Both universities, Turku University Applied Science, in brief. Nämä kaksi oppilaitosta, Turun ammattikorkeakoulu ja Zumainin yliopisto, Zumain University Dar es Salaam College, eli Tudarko, päättivät yhdessä kehittää konseptin, joka toisi käänteisen innovaatiomallin Tansanian korkeakouluihin. Tänään pääsemme juttelemaan aiheesta hankkeessa mukana olevien tansanialaisten opettajien ja opiskelijoiden kanssa. He saapuivat Suomeen kouluttautumaan ja pääsivät samalla katsomaan, kuinka Suomen korkeakouluissa opetetaan. In Finland. My name is Thierry Francis. Minä olen Thierry Francis Mbabane, ohjelman juontaja. Olemme täällä kouluttautumassa. Hankimme tietoa erilaisista opetusmenetelmistä. Nancy Macha on Zumainin yliopiston apulaislehtori. IRIS-hankkeen tarkoitus on testata käänteistä innovaatiomallia Tansanian korkeakouluissa. Ensimmäiseksi Zumainin yliopistossa, eli Tudarkossa. Olemme siis Suomessa kouluttautumassa. Meitä on yhteensä 8. 5 henkilökunnan jäsentä ja 3 opiskelijaa. Olemme viettäneet täällä nyt 2 viikkoa ja koulutus lähestyy loppuaan. Tänään on perjantai ja huomenna lähdemme paluumatkalle. Project IRIS concentrates on. IRIS-hanke keskittyy käänteiseen innovaatioon. Siinä on 3 osaa. Yksi osa on opetussuunnitelmien kehittäminen, toinen osa on paikallisten mikroyrittäjien tukeminen ja 3. osa on tiedonsaannin parantaminen. Erityisesti halutaan parantaa virallisen tiedon saatavuutta. Kaikki 3 aihepiiriä nivoutuvat yhteen. What we try to do is to make those micro entrepreneurs. Me yritämme saada mikroyrittäjät, etenkin naispuoliset mikroyrittäjät, yhteistyöhön yliopiston kanssa, niin että opiskelijat, joiden pitäisi oppia taloudesta, yrittäjyyden toiminnasta ja sen merkityksestä, he eivät opi sitä teoriassa, luokissa, vaan toimivat yhdessä mikroyritysten kanssa ja samalla oppivat, mitä mikroyrittäjyys on. Where micro is are.
In Tanzania, like in many other countries, Tansaniassa, kuten monissa muissakin maissa, korkeakoulutus on edelleen opettajakeskeistä. Tudarkossa halutaan muutosta ja uskotaan, että IRIS-hanke voi auttaa siinä. Se antaa mahdollisuuden tutustua koulutukseen Suomen kaltaisissa edelläkävijämaissa ja selvittää, kuinka asiat niissä hoidetaan. Tämän jälkeen koulutusinstituutiot itse harkitsevat, kuinka pedagogisia malleja parhaiten sovelletaan käytäntöön. Gertrude Ntula toimii apulaislehtorina Tumainin yliopistossa. Hänkin kuuluu siihen 8 tansanialaisen joukkoon, joka kävi opintomatkalla Suomessa. Kysyin, saatiinko matkan aikana riittävästi tietoa. Kyllä, ilman muuta. Olemme oppineet paljon. Ensinnäkin meidän pitää muuttaa lähestymistapaamme. Yleensähän katsos ajatellaan, että opettaja tietää aina parhaiten ja opiskelijat tietävät vähemmän, mutta ei se niin mene. Opiskelijatkin tietävät paljon. He ovat innovatiivisia, he ovat luovia. He voivat tehdä paljon enemmän kuin he voivat myös opettaa meitä. Koulutuksissa olemme tajunneet, että meidän pitää istua saman pöydän ääreen opiskelijoidemme kanssa. Keskustella yhdessä asioista ja etsiä ratkaisuja. Useimmiten opiskelijoiden itsensä pitäisi tiedostaa ongelmat ja etsiä ratkaisuja niihin. Ja opettajien tulisi toimia fasilitaattoreina ja auttaa heitä eteenpäin. Auttaa heitä löytämään omat ratkaisunsa. Should identify problems and find out solutions, and for us as teachers should be the facilitators to guide them, to help them find solutions on their own. So go ahead, take some time, figure out those things right there, and don't be afraid to talk to those people around you to get some information that they might already know. Okay? Alright, so we'll just get close, because this is just getting you hands on. And then type in your first location of where you want to start. You can start anywhere in the world, but remember, when you're done, you need to start focusing on. Mm-hmm. It's to get you guys to learn about Rome without. Oh, how are you going to present it? What's your favorite thing to work? We can place a little pen tab up there, and it will take you to those locations and everything you wrote into those little things will start showing up. So. Tuntuuko teistä siis, että opiskelijan ja opettajan suhde on jollakin tavalla muuttumassa? Kyllä, ilman muuta. Ehkä kommunikaatio mielessä. Kyllä. Ja jos mietitte, kuinka asiat hoidettiin ennen tätä hanketta ja kuinka ne todennäköisesti hoidetaan hankkeen jälkeen, mikä on hankkeen tärkein vaikutus? Impact that we expect from this. Third century AD. No, it's not that I don't like it. It's the fact that I would like other resources besides Wikipedia being used. Does that make sense? Mm-hmm. So you can use it, but I want you to be able to back it up with another resource. Okay. Okay, so like if I was going to use my book right here. No, olemme tämän koulutuksen aikana tutustuneet siihen, miten täällä opetetaan. Ja tiedätkö, täällä opetus on innovatiivisempaa. Täällä toimitaan paljon vuorovaikutuksessa opiskelijoiden kanssa. Opetustapa on opiskelijakeskeinen. Joten kun olemme tutustuneet erilaiseen opetusmetodiin tai lähestymistapaan, sillä on varmasti valtava vaikutus opiskelijoihimme. Olemme jo alkaneet testata tätä, muuttaa ajattelurakenteitamme. Niin kuin emme ota kaikkia valmiiksi annettuna, vaan alamme soveltaa uutta lähestymistapaa heti, kun olemme taas laskeutuneet kotimaahamme. Ja opiskelijat ovat varmasti erittäin tyytyväisiä, kun saavat toimia vuorovaikutuksessa, saada tätä koulutusta ja kuulla, kuinka suomalaisopiskelijat oppivat. Täällä esimerkiksi on paljon projekteja. Opiskelijat ovat aktiivisesti mukana, ja heidän ohjaajansa toimivat kuin valmentajat.
Olen siis varma, että kun palaamme takaisin kotiin, opetusmenetelmämme muuttuvat kovasti, joten tästä hankkeesta on ollut suurta hyötyä. Se on tavallaan lähtökohta, ja tiedämme jo, että sillä on erittäin hyvät ja myönteiset vaikutukset tulevaisuudessa. Aioit lisätä vielä jotakin? Aioin kai lisätä, että tänne tulomme jälkeen olemme alkaneet muuttaa ajattelutapaamme. Alkaneet nähdä asiat eri näkökulmasta. Nähdä, että ne menetelmät, joita aiemmin käytimme, eivät olleet oikeita, eivät olleet hyviä. Minun pitää muuttua. Pitää tehdä sitä, tehdä tätä, niin ja näin ja noin. Moni opittu asia kaikuu nyt mielessämme ja olemme alkaneet muuttaa jopa omaa ajatteluamme. Nyt mietimme, kuinka alamme soveltaa tätä omassa opetuksessamme. Yksilötasollakin olemme jo alkaneet suunnitella, kuinka muutamme kurssien sisältöä, lähestymistapoja opetukseen, vuorovaikutusta opiskelijoiden kanssa. Mielessä on paljon asioita. A great opportunity for student from Tanzania. Tansanialaisopiskelijoille oli hieno mahdollisuus tutustua perusteellisesti siihen, kuinka heidän opiskelijatoverinsa Suomessa osallistuvat ja valmistautuvat opintoihin. Agnes ja Wendy opiskelevat molemmat Tudarkossa. Tässä hankkeessa opimme paljon. Myös täällä Turun ammattikorkeakoulussa opiskelijat toimivat vuorovaikutuksessa opettajien kanssa. He voivat etsiä materiaalia jopa enemmän kuin opettajansa. Tässä meidänkin pitää toimia toisin. Meidän pitää itse löytää materiaalia ja esittää se sitten opettajillemme. Minusta ajattelen, että tämän hankkeen kautta se on antanut mahdollisuuden ajatella laajemmin ja ymmärtää, ettei minun kannata odottaa, että opettaja antaisi kaiken valmiina, vaan minun pitää itsekin tehdä lujasti töitä. Opettaja on olemassa sitä varten, että hän opastaa ja neuvoo. Ei anna kaikkea valmiina. Also, from the reference of Turk University, myös Turun ammattikorkeakoulusta voi sanoa, että siellä opiskelijat toimivat yhdessä ympäröivän yhteisön kanssa. Tämä matka on osoittanut, että minäkin voin työskennellä yhdessä yhteisön kanssa, koska jonkun ajan kuluttua minä itsekin liityn tähän yhteisöön. Vaikka olen vielä yliopistossa, minun pitää siis toimia yhdessä yhteisöni kanssa. Tämänkin olen täällä oppinut. My experience. And that is part of project as well, that we are trying. Hankkeeseen kuuluu sekin, että yritämme sisällyttää opetukseen ja koulutukseen pedagogisia lähestymistapoja. Ja niin kirjasto, yhteisö, yrittäjät kuin yhteiskuntakin toimivat yhteistyössä. Kyse on siis integraatiosta. Niin. Ja valmistamme opiskelijoitamme kohtaamaan tilanteita, joita tulee eteen tosielämässä sen jälkeen, kun he ovat valmistuneet. Niin, etteivät he ole riippuvaisia vain siitä, työllistääkö joku heidät, vaan he voivat olla itse aktiivisia, työskennellä toisen palveluksessa tai toimia yrittäjinä, pärjätä itsenäisesti jo pian valmistumisensa jälkeen. Haluan vielä lisätä, että me tahdomme yhdistää opiskelijat ja sen, mitä he tekevät kursseillaan, todellisten yhteisöjen ongelmiin. Niin, että he soveltavat kursseilla oppimiaan tietoja tosielämän tilanteisiin. Esimerkiksi heille on varmaankin opetettu tietopalvelua, joten heidän pitää tietää, kuinka he voivat soveltaa oppimiaan tietoja ja tarjota tietoa ihmisille, jotta he voisivat niiden avulla ratkoa erilaisia ongelmia.
Tämä oli meille mahdollisuus. Erinomainen oppimismahdollisuus, joka auttaa minua muuttamaan yhteisöäni. Muuttamaan yhteisöäni, niin. Voin sanoa, että opiskelijana opin monia juttuja ja on hieno mahdollisuus päästä mukaan tähän hankkeeseen. Aion muuttaa opiskelutovereitani, yliopisto-opiskelijoita ja yhteisöä. Miten? Kertomalla, mitä opin tässä hankkeessa. Sen avulla voimme yhdessä tehdä paljon hyviä juttuja. Aiotte siis jakaa kokemuksia Suomen matkastanne. Niin. Minulle tämä oli hieno mahdollisuus ja olen erittäin kiitollinen, koska olen oppinut paljon lähestymistapoja, jotka muuttavat minua itseäni, opettajakollegoitani yliopistosta ja koko oppilaitoksen toimintaa. Sitä paitsi tämä on vasta alkua. Kun pääsimme syventymään tähän, emme muuta vain omaa yliopistoamme, vaan myös muita tansanialaisia yliopistoja. From my perspective, I saw this opportunity of coming here to Finland. Minä näin asiat niin, että matka Suomeen oli valtava mahdollisuus, sillä se avasi ajatteluani. Olen oppinut täällä valtavasti ja hyödynnän oppimaani ensinnäkin omassa toiminnassani. Aion muuttua ja soveltaa oppimiani asioita käytäntöön. Ja aion myös auttaa muita, etenkin kollegoitani yliopistossa, koska kun olen käynyt täällä ja nähnyt kaiken, aion ryhtyä eräänlaiseksi lähettilääksi ja levittää tietoa siitä, mitä opin täällä.